Ensimmäiseksi sulje WC:n hanan sulku. Ei ottanut. Poista painonappi, säiliökannen holkki ja säiliökansi. Tyypillisin vika, pieni vuoto tyhjennysventtilin alla, sulkulevy vialla. Toinen tyypillinen vika, suuri vuoto pönttöön, venttiilipesän sisällä oleva venttiilikalvo vialla. Irroita tyhjennysventtiili pohja istukasta. Poista viallinen sulkulevy, vaihda uusi tilalle. Venttiilipesän kalvoviassa irroita uimurivarsi, poista uimurikuppi, sen jälkeen irroita laskuputki. Ja irroita ja avaa venttiilipesä ja vaihda viallinen venttiilin kalvo. Tarkasta istukkakumin kunto tai vaihda tarvittaessa koko venttiilipesä. Tämän jälkeen kokoat pöntön sisustan. Laskuputki, uimurikuppi, uimurivarsi. Kiinnitä tyhjennysventtiilin pohjaistukkaan. Kiinnität painolaitteen. Tarkistat laitteiden mekaanisen toiminnan, että uimurikuppi liikkuu hyvin ja tyhjennysventtiili nousee ylös. Tämän jälkeen sulje säiliökansi, säiliökannen holkki ja painonappi. Tarkasta vielä mekaaninen toiminta. Avaa sulkuhana ja tarkasta lopullinen pöntön toiminta. Ja pöntöstä voi joskus löytyä ylimääräistä tavaraa.